No, aika lailla tarkasteleva, että eka erä meni aivan hyvin, hallittiin ja hyvin nousevan pallon ja keskeltä ja laidoista mentiin. Ja sitten varmaan vähän hallittiin, mikä siinä ne olisi ollut sitten. Tuo kaveri alkoi pelaamaan ja vedettiin omia virheitä aika lailla paljon ja erää kavereille sitten ja sitten pitkältä tauolta takaisin ja omaa peliä vaan, ettei aleta kaverin mukaan pelaamaan, niin saatiin kolmas erä siitä ja neljäs erä oli aika lailla jo, meinas tulla Kyyjärvi vielä sieltä ja mutta saatiin vaan sekin erä sitten siitä, että vielä torjuntaa pitäisi vielä vähän parantaa ja mutta muuta aika lailla hyvin keskeltä ja laidoista mentiin. Hyvä yleisö oli ja aivan mukava oli pelata Kyyjärvellä. Hyvät pisteet tässä saatiin. No, kehittyä tietenkin, ehkä tuota torjuntaa pitäisi kehittää ja vielä toki fysiikkaa ja no oikeastaan kaikkia osa-alueita saisi kehittää ja saada peliaikaa ja oppia koko ajan uutta. No, jos nyt vaikka siitä lähdetään, että päästäisiin vaikka supersarjaa pelaamaan, että mahdollisimman monta voittoa ja otetaan niistä tietystäkin peleistä voittoa, että sillä lailla. No, minä mielestäni. No ei, kaikki me ollaan tärkeitä, mutta jokainen tekee oman juttunsa, työnsä hyvin, niin joukkuepelihän tää on, että niin. Kaikki tekee oma osa-alueensa hyvin, niin hyvä tulee. No, yllättävän kova taitaa olla, että siellä on Kiisto on kova joukkue ja Etta on kova joukkue ja no me tietenkin ollaan kova joukkue kanssa ja kyllä tuntuu, että ykkössarjassa olisi tää taso noussut, että en tiedä kyllä minkälainen on järjestys sitten loppukaudesta sitten, että toivottavasti me ollaan siellä kolmeensakin. Ei se ainakaan mulle tuo minkäänlaisia, mutta ei toivottavasti joukkueellekaan, että pelataan omat pelit ja turha niitä lehtiä lueskella ja näin, että lentopalloa vaan, että pelataan hyvin, ei me muuta pysty. Tehdään parhaamme. No, Kuulo ollaan aina, muistaakseni pari kautta jo aina voitettu se, että siellä varmaan ne Kaapparin veljekset, mutta nekin on ihmisiä vaan, että otetaan ne kiinni vaan, että eihän siinä sen kummempaa. Otetaan kaappeja vähän siitä, niin sitten voitetaan se, otetaan kapperi kiinni, niin voitetaan sen kautta se peli sitten, että turha on kuvia kumarrella. Ja tulkaa nyt kattoo lauantaina peliä ja pitäkää sitä ääntä siellä, että ei siellä tarvitse olla niinku kirkossa, että olkaa se Turmon joukkueen 8. pelaaja, että kyllä se auttaa tosi paljon siellä kentällä olemiseen, kovaa tunnelmaa ja kodiyleisön tuki siinä takana. Kiitos.